Mä tein uskonto kakkosen kurssin kesällä. Ja mä tein sen sen takia, koska mulla oli lukujärjestykset niin kuin tälle apivuodelle kolmosvuodelle niin aika täynnä jo. Ja mä ajattelin, että tollasia niin kuin aineita, mitä mä en kirjoita, mutta sitten jälkeenpäin keksinkin, että vois ussan kirjoittaa, niin vois tehdä kesällä. Niin mä ajattelin, että se niin kuin helpottaa mun jaksoa nyt tässä viimeisenä vuonna. Ja musta oli tosi kiva, niin kun mä oon sellainen opiskelija, että mä pystyn tekemään niin kuin itsenäisestikin hommia tollasissa aineissa, niin musta oli tosi niin kuin onnistunut, tai mä tykkäsin tosi paljon, että siinä oli sellaisia vierailuja kanssa, että piti käydä esimerkiksi kirkoissa, niin se oli mun mielestä tosi kiva, niin kuin erilainen kuin normaali kurssi, niin mä tykkäsin kyllä. Mä tein kesällä Ruby 3 tuossa kesäkurssina, ja se oli ihan hyvä just, että pystyi itse silleen niin kuin rytmittää ja päättää, että milloin oli aikaa niin tehdä sitä. No mä tein sen takia kesäkurssin, koska mulla oli aika niin kuin täynnä se lukkari just, ja että piti saada niitä kursseja kumminkin tehtyä, ja sitten kun mulla on se valmennus kahdella palkilla, niin sitten se aina vie vähän tilaa siellä. Ja mä kävin matikka kakkoskurssin kesällä, koska mä en ollut tyytyväinen siihen arvosanaan. Ja oli kyllä tosi silleen hyvä kokemus, että sai tehdä niin kuin rauhassa niitä tehtäviä ja omaan tahtiin. Ja sitten oli kurssin, tai siis kesän lopussa oli se koe, ja se meni ihan hyvin, että kyllä mä paransin kaksi numeroista mun arvosanaa. Tein uskonnon ykköskurssin kesäkurssina ja tykkäsin itse asiassa tosi paljon, koska tehtäviä ei ollut liikaa, niissä oli hyvät deadlineit ja opettaja oli myöskin sellainen anteeksi antavainen, että jos vähän niin kuin saattoi ryssiä sen niin kuin deadline, niin antoi anteeksi. Ja mä oon Teresa. Mä suoritin Mäkelärinteen kesäopinnoissa yhteensä 3 pakollista kurssia, historiasta 2 kurssia ja uskonnosta 1 kurssin. Musta ne oli tosi onnistuneesti järjestelyt. Mitä enemmän tehtäviä yhdessä kurssissa oli, sitä pitempi aikaväli niitä oli suorittaa. Ja tää oli tosi helppo sitten aikatauluttaa oman kesäloman tapahtumiin. Ja nää oli mulla semmosia pakollisia aineita, mitä mä en mitenkään oo saanut mun lukioaikana suoritettua. Ja koska mä sain ne kesällä tehtyä, niin ne oli multa alta pois abivuonna. Ja tää oli mulle tosi iso helpotus. Abivuos on tietenkin rankka. Ja nyt mä oon saanut varmistettua sen, että mä pystyn keskittymään pelkästään niihin aineisiin, mitä mulla on sitten kirjoituksissa. Mä teen kesällä 2 äikän kurssia ja 1 matikan kurssin. Ja se oli tosi kiva sen takia, koska aikatauluttaminen oli niin kuin omalla vastuulla. Ja mä oon aina ollut hyvä aikatauluttaa, mutta niin kuin ei ollut mitään paineita niiden viikkotehtävien palauttamisessa. Että se oli tosi kivaa ja oli ihan helppoa ja sain 9 ja 8 kursseista numeroiksi. Mä tein ton historian verkkokurssin ja mä tein sen takia, että ei olisi nyt niin paljon kursseja. Ja se oli mun mielestä kiva, koska sitä pystyi tekemään silloin, kun on itsellä aikaa. Mutta se oli vähän vaikeampi, koska ei ollut silleen opettajaa, vaan piti ihan itse. Ja mä tein ton Bilsa 3. kurssin siellä kesälukiosta, koska mulla on niinku silleen arkena niin muutenkin ollut jo jaksot ihan täynnä, niin se ei olisi oikein mahtunut sinne mitenkään, niin sit mä ajattelin, että se on hyvä niinku hyödyntää kesälomaa, että pystyy vähän niinku etenemään silleen opinnoissa. Ja toi kurssi sopi mun mielestä niinku hyvin tohon niinku itsenäisesti tehtäväksi, että sisältö oli sellainen, että niinku sen pystyi hyvin niinku vähän itsenäisemmin opiskelemaan. Ja sitten ne opettajan antamat tehtävät oli niinku hyviä ja sitten siihen kuului sellainen tutkimus, mikä tehtiin, niin siitä on varmaan myös hyötyä niinku jatko-opinnoissa, kun on vähän tällaista erilaista kokemusta.